No niin, joo. Tänään on Minecraftin pelaaja. 18, tänään on Make pelaa 07. Joo. Tänään me pelataan vähän Minecraft PvP MC Kidsissä. Täällä on Yle ja Garbo tänään vielä seurassa. No niin, eli siis nyt, hei Matsahlam, kato taakse. Mut moi. Hei. No niin, dualistic. Nyt tää fightti. Ui, nyt lähtee. Yeah. No niin, acceptaa se meidän taistelupyyntö, mä rektaan sut. Mikä oli se säuipään? Hei. Mä lähetin sen. Joo, kirjoitan taas. Duel accept. Onks mckids.net? Mitä hemmettiä? Hirve... Mikä se servun nimi on? Siis se IP on mckids.net. Tossa on jo Make pelaa. Tossa on Make pelaa. Miksi se ei toimi? Hirveä cheateri. Miksi ei niinku toimis? Miksi mä kirjoitan kohe Aalle? Duel toggle. Noniin. Hei, missä Ulermi on? Mä oon täällä. Tein partiin. Miten mä voin invaa sut partiin? Your party. Jaa! Varmaan kyllä laitin miten jos sen kirjoittaisit. Party invite. Party. Ei noin. Se on kautta. Ai. Party invite. Matsahlam. Vielä Ulermi, mikä oli sun nimi? Se on... Ei vaan mun nimi on Niilo, se on sekojasel. Okei. Se on... Oi... Se on Niilo pelaa MC PvP, kaikki tiedällä. Niilo pelaa MC PvP. Se invite ei lähtenyt. Tuu tänne spawnille, niin mä näen sun nimen sillä, mitä se oikeesti on. Missä sä oot? Mä oon täällä spawnilla. Mä haluun tehdä groupin, että voi mennä rektaa teidät. Joo. Miksi sä et tullut tänne? Mä oon. Hei Matsahlam, tuu tänne. Laita mulle se. Oikeesti. Missä sä oot? Tuu tänne mun ja Matsahlamin luo. Missä? Missä Helantinkaan? Mä oon tässä spawnilla. Moi. Moi. Party invite Matsahlam. No nyt se... Hei mä lähetin sua invite. Kirjoita party accept. Party invite Niilo pelaa PvP. No mä lähetin sulle kutsun, tuu. Venäjän hetki mä tuun uusiksi tonne sinne, se ei ihan toiminut. Oi Niilo pelaa on täällä. Heitä uusiksi. En mä pysty lähettää sitä uudelleen. Vai niin, kun mä en oo täällä servulla. Okei, no nyt mennään 1v1, mä rektaan sut. Noniin, mä menen rektaa sut. Mitä pidät? Mitä kasi PvP? Noniin, sit tänne mä rektaan sut. Hirveä häkkeri! Oikeesti kauhea! Hirveä häkkeri! Kauhea cheateri! Hirveä häkkeri! Sun käyty vielä...
Se yhtään damagea. Tuo on kill-aura. Niin joo, ei kun ei oo, sorry. Ei. Häkkää! Paljon sulla ei elämiä? Mulla on puoli sydäntä. Ei, älä. Ei, mä tapaan sut. Jaa! Kumpi voitti? No, Minä. hirveä häkkeri oikeesti. Hyi saapuri. Sorry. Vois ottaa nyt tällaisen. Vois ottaa tällaisen. Ujuma, nyt lähtee epic. Käkäs. Mä tuun rektaa sut. Hei, pääsinkö mä siihen? Niin. Rektattu ihan noobi. Ets GG, rekt noob. Pääseksä mäkin siihen partiin? Joo, mä lähetän sua invita uudelleen. Sä oot kutsuttu jo, kirjoita party ahke. Ei mä oo kutsuttu. Miksei, miten niin? Kyllä mä kutsuin sut. Ei mua kutsuttu, koska mä en käynyt siinä ton servuutusiksi. Mä kokeilen lähettää sulle vielä kerran. Sä sanoit, että tuo pelaaja on jo kutsuttu. Ja mitään kutsuttu. Enää. No sitten sä näet tänne Kutsu servuutukseen. pelaaja liiteparty. Eikö sun kirjoita kautta party join? Noin. Onks sä nyt täällä? Et sä oo vielä täällä. En mä olekaan, kun mä tarvitsen sun nimen siihen, mutta mä en kirjoita sua. Enää missä sä oot? Täällä. Lähellä spawnia. Tässä, sun takana. Tässä. Et koske muuhun mitään. Noniin. Okei, no mä laitan nyt tän tauolle hetkeksi. Nähdäänkö ihan kohta?